täällä on Fingamer ja me aloitetaan peliä Unturned. Eli tässä tulee niinku semmonen sarja, mistä tulee, tai ainakin mä yritän tehdä tosi paljon videoita tästä. Niin elikkäs aloitetaan. Eli single playeriin mennään. Juu. Elikkäs niinkun mä oon tätä jo ennen pelannut niinku aika paljon jo, mutta kyllä mä tästä pelistä niin jotain tiedän tai silleen. No, mutta aloitetaan nyt heti. Elikkäs nyt mennään ekana etsiä kuin esim. Semmonen vaikka kylä tai joku semmonen, mikä se onkaan. Mennään etsiin näitä niinku näitä placeja. Mennään military baselle nyt. Se on tässä lähellä. Tossa on military base. Juu, elikkäs silleen. Niin. Eli tästä tulee ainakin mahdollisimman paljon videoita. Tai mä yritän tehdä näitä niinku silleen aika nopeeseen tahtiin näitä videoita. Niin. Mä yritän niinku tehdä näitä aina silloin kun mä ehdin. Juu, silleen. Elikkäs. Toivottavasti me saatais täältä tai hyvää tavaraa täältä paikasta. Juu, okei. Käydään katsomaan tuolta toi rakennus tai joku rakennus, niin käydään katsoa se ekana, jos mennään tonne noihin muihin. Juu. Tosta ei huomaa. Okei, no se huomas. Mikäs tää on se? Maple Strike. Noin. Ammutan nää zombit, ketä tähän tulee. Noin. Ja nyt mennään kattoon tää paikka. Mikäs tää? Otetaan toi. Koska tähänhän tulee, tai tähän aseeseen sopii noin niin. Sitten toinen. Sitten mennään katsomaan tää talo vaikka tästä. Military knife. Granaatti. Okei, no. Nyt mennään kattoo sitten tää talo. Hei, mikäs tää on? Maple Strike. No, otetaan sekin nyt mukaan. Jes. Ei. Droppaan tänne tempos, en tarvitse tämmöstä. Eli siitä... Mitä? No, käytetään nyt tänne. Tää. No ihan sama. Okei, no mutta... Ollaanko me käyty tuolla talossa? No ihan sama, käydään kohta kattoon se, jos mulla ei olla oltu. Katsotaan tää nopeasti, että onko täällä mitään. Näitä ois, mutta kun... Ois hyvä löytää semmonen reppu, jos täältä saisi semmonen reppuna. Niin. No. Ja semmonen. No. Otetaan tosta toi nytten päälle.
käydään katsoa, että mikä olisi niinku seuraava paikka. No mennään nyt jonnekin tänne päin juoskenteleen, niin katsotaan jos tulisi joku pleissi tähän eteen, että se päästäis luuttaan se. Juu, elikkäs. Ja hyvin on lähtenyt tää liikkeelle tää sarja. Mä yritän tehdä tästä nyt semmoinen ihan mahdollisimman pitkän videon. Niin, mahdollisimman pitkän videon ja sille mennään toi paikka luuttaa. Sieltä voisi näyttää aika isolta paikalta, niin sieltä voisi löytyä jotain hyvää tavaraa. Juu, elikkäs. Aloitetaan täältä päin, menee niinku tonne. Juu, elikkäs. Mitä ihmettä? Noin. Elikkäs nyt mennään katsomaan vaikka vaikkapa mennään tällä vähän ajelemaan. Mä katson tää police station. Tai tää poliisiasema. Lagaa kyllä jonkun verran. Mä en tiedä mistä tää laki oikein tähän tulee. Latauks tää sieltä? No. No mä nyt käytykään tuo. Kyllä me käydään. Käydään kattoo tää poliisiasema tai mikä toi poliisipaikka ne onkaan. Niin käydään kattoon se, jos sieltä löytyisi jotain hyvää. Tää on hyvä. Otetaan tää. Näin. Mennään tällä vähän. Voidaan turpaan näitä zombeja. Noin. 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 Oh. Otettiin vähän damakea siitä, mutta ei se mitään. Katsotaan tää. Jos me saatais täältä jotain ruokaa, niin granulabaari, bottled water, chips, apple juice. Onkohan tää enää mitään muuta tarpeellista? Granulabaari. No, juu, elikkäs voitais tätä ekaa osaa lopetella tähän. Se olisi niinku sitten seuraavaan kertaan ja se olisi moi moi.